Tällä videolla mä esittelen joukon esineitä, jotka on monin kerroin painonsa arvoisia rinkassa tai taskussa tai missä vaan. Eli hyvin kevyitä pieniä esineitä, jotka voi olla äärettömän arvokkaita. Mennään asiaan. Esine numero 1. Naru. Tällainen pieni narun pätkä ei paina yhtään mitään, se menee todella pieneen tilaan ja se on todella monikäyttöinen, jos joutuu korjaamaan mitään. Mä oon esimerkiksi irronneen kengän pohjan kiinnittänyt väliaikaisesti narulla. Tällaisen juuttinarun pystyy purkamaan hyväksi alkusytykkeeksi, mihin tarttuu esimerkiksi tommosen tuluspuikon kipinä. Mä tykkään tämmöisestä juuttinarusta just sen takia, kun sitä saa purettua. Eli jos mulla ei oo näin vahvalle narulle tarvetta, niin mä voin purkaa tämän tällaiseksi ohuemmaksi. Jos pitää rakennella mitä tahansa, niin todella kätevä. Mä annan tälle arvoksi painoonsa nähden 8/10. Esine numero 2. Tuluspuikko tai joku muu sytytin. Mielellään semmonen, joka kestää vettä tai on vedeltä suojattu. Mutta siis ei paina mitään ja on aina hyödyllinen, kun lähdetään retkeilemään tai vaikkei lähtisi retkeilemään. Sille on paljon käyttötarkoituksia. Mä annan tälle arvosanaksi 10/10. Yksi tärkeimmistä välineistä painoonsa nähden. Seuraavana pieni ensiapulaukku. Vie jonkun verran tilaa. Hyvin kevyt. Ja no tää on semmonen, mitä toivottavasti et tarvii, mutta jos tätä tarvii, niin tämän arvo voi olla ihan mittaamaton. Aina painonsa arvoinen siellä rinkassa. 4. Paperia. Ei paina mitään, ei vie tilaa ja todella monikäyttöinen. Soveltuu tietysti putsaamiseen, kuivaamiseen, jos pitää hygienisesti saada otettua jotakin, kädet on likaset, jos pitää saada käärittyä jotain, vaikka ruokaa tai jotain talteen. Tarvittaessa toimii vaikka kehnona sytykkeenä ja ei tosiaan vie tilaa oikeastaan mitään eikä paina mitään. 6/10. Tässä se arvoa nostaa se, että tää ei tosiaan paina juuri mitään eikä vie tilaa. Käyttöarvo vähäisempi kuin monella muilla näistä esineistä, mutta se tosiaan on ehdottomasti kyllä painonsa ja mittojensa arvoinen repussa tai taskussa. Esine numero 5. Otsalamppu tai taskulamppu. Voi olla hyvin pienikin, ihan semmonen pikkunen ja silti todella hyödyllinen. Jos joutuu hämäriin olosuhteisiin tai jos joutuu korjaamaan jotain vaikka semmoisessa paikassa, mihinkä ei valo pääse kunnolla, vaikka olisi valosaakin. Jos esimerkiksi teltassa joutuu yöllä heräämään jotakin fiksailemaan, niin on todella hyvä. Mä itse tykkään tällaisista otsalampuista. Ne pitää kädet vapaana ja ne on ihan käteviä kuljettaa mukanakin. Ne ei vie paljon tilaa ja ne on yleensä tosi tehokkaita. Tällaiselle mä annan arvosanaksi, sanotaan 7/8/10. Riippuu hirveän paljon olosuhteista, mutta useimmiten voi joutua tilanteeseen, jossa lampusta on merkittävää hyötyä. Esine numero 6. Sytykkeitä. Se voi olla tuohenkäppyrä, pala tervasta tai ihan tällaisia marketin sytytyspaloja. Eränkäyntiin liittyy tietysti monesti sellainen fiilis semmosesta selviytymisestä ja alkukantaisuudesta. Mutta ihan tosissaan, niin jos sä joudut tilanteeseen, että sä joudut tekemään tulet niin kuin kehnoilla polttopuilla, niin siinä kohtaa sä arvostat sitä, että sulla on hyviä sytykkeitä mukana. Ja nämä tällaiset ei vie tilaa, ne ei paina mitään ja ne on siis aivan älyttömän hyviä palamaan. Ne palaa kauan, ne palaa kuumana ja nämä voi tehdä sun elämästä todella paljon mukavampaa. Ja no, jos puhutaan semmoista jostain selviytymistilanteesta, niin tällaiset voi pelastaa hengen. Mä annan tällaisille arvosanaksi painoonsa ja kokoonsa nähden
9/10. Ilmankin pärjää, mutta vaikeissa olosuhteissa tällainen voi helpottaa elämää todella paljon. Esine numero 7. Otetaan tää nyt tästä pois alta. Puukko. Ja etenkin siis tällainen monitoimipuukko on todella hyödyllinen ja painonsa arvoinen. Mutta mä haluan vähän jalostaa tätä kohtaa. Mikä tahansa puukko, siis tavallinen puukko, on todella monikäyttöinen työkalu oikeastaan missä tahansa olosuhteissa ja tilanteissa. Oli se sitten joku niin kuin arkinen työpäivä tai sitten siellä vaelluksella tai missä vaan. Puukko on sellainen, että sillä hoituu melkein homma kuin homma. Ei välttämättä kovin hyvin, mutta hoituu. No sitten tällainen monitoimiveitsi tietenkin on monikäyttöisempi. Se on huonompi puukko, mutta siinä tulee sitten paljon muuta hyötyä ja kyllä näissä nykyään nämä puukotkin on todella hyviä. Mutta tässä mä ehkä haluaisin sanoa sellaisen, että mikä tahansa terä. Tällainen mattoveitsi esimerkiksi ei paina mitään, se ei vie juuri mitään tilaa. Ja mun mielestä veitsi voi olla vielä tätä pienempikin ja siitä on paljon hyötyä. Mä tein sen haastevideon, jossa mä valmistin juomakelpoisen kupin ilman mitään työkaluja muuta kuin tulitikut. Ja siinä kohtaa, sitä tehdessä mulle tuli jotenkin niin kuin ymmärrys siihen, että alkeellinenkin terä on parempi kuin ei terää ollenkaan. Terä on, siis ne on niin monikäyttöinen ja siis monesti myös elintärkeä väline, että ilman sitä tulee kyllä aika orpo-olo. Niin kannattaa pitää huoli, että jonkunlainen terä on mukana aina. 10/10. Mikä tahansa veitsi. Esine numero 8. Muovipussi. Kuulostaa ehkä oudolta, mutta todella hyödyllinen. Se ei vie tilaa, se ei paina. Sinne voi kerätä asioita. Sinne voi kerätä vaikka vettä, jos se on ehjä. Sitä voi käyttää suojana. Sitä voi käyttää lisäeristeenä. Sitä voi käyttää ihan siis niinku lukemattomilla erilaisilla tavoilla. Ja se ei tosiaan paina yhtään mitään. 9/10. Esine numero 9. Pakastepussi. Mä halusin laittaa tämän eri esineeksi kuin ton muovipussin, koska tää on vielä pienempi, vielä kevyempi ja tämä on elintarvikekelpoinen lähtökohtaisestikin. Jos olet ihminen, joka tykkää sienestää tai marjastaa tai muuta sellaista, niin siis todella kiva. Mä pidän aina taskussa tällaisia muovipusseja, koska kun tulee liikuttua tuolla, niin jos satun vaikka kanttarelli tai suppilovahvero paikalle, niin mulla on aina muutama tällainen 3 litran pakastepussi mukana, mihin mä voin niitä kerätä sitten elintarviketurvallisesti. Ja se on aina kiva juttu. Tännekin voi kerätä vaikka vettä, tänne pystyy laittamaan vaikka ruokaa ja todella monikäyttöinen ja ennen kaikkea siis ei paina mitään. No tämän käyttömahdollisuudet on vähän rajallisemmat kuin monella muulla, mutta arvoa nostaa se, että ei paina mitään eikä vie tilaa, niin 8/10. Esine numero 10. Se on kompassi. Ei vie paljon tilaa ja tää on ihan kätevä, jos eksyy ihan marjaretkellä tai millä tahansa semmosellakin retkellä, niin kompassi on samalla lailla kuin ensiapulaukku, et siis jos et tarvii sitä, niin hyvä. Sitä ei halua joutua pakon sanelemana tarvitsemaan, mutta jos eksyy, niin on iloinen siitä, että mukana on kompassi. Vaikka ei osaisi käyttää kompassia, niin se näyttää kuitenkin sulle sen, että sä pysyt kurssissa. Että sä pystyt menemään suoraan johonkin suuntaan, että et sä lähde kiertämään ympyrää. Esine numero 12. Avaruuspeite. Tää on sarjassamme samassa taas kuin toi ensiapulaukku. Useimmissa ensiapulaukuissa, isommissa tulee muuten avaruuspeite mukana.
Mutta jos ei tuu, niin se voi olla todella arvokas. Sen alla voi nukkua, sitä voi käyttää lisäeristeenä, siitä voi rakentaa majan, sillä voi mahdollisesti kerätä vettä. Sillä on todella paljon käyttötarkoituksia ja voi pelastaa hengen. Tää on tosi monikäyttöinen, tästä rakentaa hienoja majojakin, tosi lämpimiäkin majoja. Mä annan tälle 9/10. Numero 13. Sadetakki. Ei paina mitään. Tämmönen kertakäyttösadetakki. Ja oikeastaan tämmöstä kannattaa pitää mukana aina, kun liikkuu niin ulkona. Oli se sitten kaupungilla tai missä vaan, niin jos on tämmönen reppu tai joku muu mukana, niin tää kannattaa laittaa. Mä kuljetan tällaista mukana aina niin töissä ja oikeastaan kaikkialla ja aika monesti sille on itse asiassa ollut käyttöä. Ei tosiaan paina mitään. 8/10. Ja numero 14. Juomapullo. Esimerkiksi siis tällainen ihan pieni muovipullo. Se, että sulla on joku, mihin sä pystyt keräämään vettä. Mielellään siellä on vettä jo lähtiessä, toki sit se painaa vähän enemmän. Mutta siis tällainen on painoonsa nähden todella arvokas. Joku, millä juoda, on yksi tärkeimmistä asioista, mitä ihminen voi kuvitella. Mä sanoisin, että jos sulla on mikä tahansa juoma-astia, niin se on yleensä riittävä, mutta pullossa on omat hyötynsä toki. Sitten on semmosia vaikka siis kuppeja, missä pystyy keittämään ja kaikkea, niin nekin on tosi käteviä. Sitten on tämmösiä käden lämmittimiä, varpaan lämmittimiä. Nää ei vie paljon tilaa. En mä nyt tällaisia kantaisi mukana ihan joka reissulla, mutta sitten jos mennään vaikka jonnekin pilkkireissulle, todella hyödyllisiä ja niistä saa ylimääräisen lämmön lähteen, minkä voi sujauttaa sitten vaatteiden alle, jos pääsee kastumaan. Kastuminenhan ei välttämättä talvella tarkoita aina jäihin putoamista, vaan kastua voi vähän arkisemmissakin kommelluksissa. Just sen rajallisen monikäyttöisyyden vuoksi niin 6/10, mutta tietyllä reissulla voi olla 8-9/10. Siinä ne oli. Ei mulla ole enempää tässä. Varmasti ei mikään kattava lista. Varmasti paljon puuttuu hyödyllisiä ja tärkeitä välineitä. Joten jos sulla tulee mieleen joku vastaava, niin heitä ihmeessä kommenttia tonne. Niin otan mielelläni testiin, otan mielelläni arvosteluun, mutta ennen kaikkea mielelläni kuulen, mitkä on sun mielestä tällaisia käteviä, hyvin pieniä, kevyitä, mutta todella arvokkaita esineitä mukaan otettavaksi. Mä jätin tästä tarkoituksella pois lääkkeet, koska lääkkeet on ihan oma lukunsa. Ne on pieniä ja todella tärkeitä, mutta se olisi sitten jo ihan oma juttunsa ja siitä mä nyt en erityisesti tiedä. Mutta tässä oli tämmönen pikku lista. Toivottavasti se herätti sulle jotain ideoita, ajatuksia ja ehkä inspiraatiota. Mutta kiitos kun katselit ja ei mitään, palaillaan. Moi!